lauantai ja tänään lähdetään Helsinkiin. Mun taksi tulee tossa 1,5 tunnin päästä. Ja mä nyt toimin. Olen saapunut Kuopion lentokentälle. Tämä on kyllä niin pieni paikka. Minun pitää ootella tässä. Ja sitten kohta menee turvatarkastukseen. Ja sitten jonkun tunnin päästä vasta lähtee lento. Eli nyt on vaan oottelua. Kuten aina vähän tää tämmönen matkustaminen on. Tää on ensimmäinen kerta kun mä lennän, koska olen yksin. En ole aiemmin koskaan lentänyt yksin. Ja en mä ole hirveästi lentänyt muutenkaan. Ei silleen oikeastaan jännitä, mutta silleen ihan pikkusen jännittää. Nyt ollaan koneessa. Tässä on vielä joku 30 minuuttia, että pitäisi lähteä, että joudutaan nyt vähän venäilemään. Ei se mitään. Pyydämme teitä nyt kiinnittämään turvavyön ja suosittelemme pitämään turvavyön kiinnitettynä aina, kun istutte paikallanne. Saa oikeasti kestä, kun tuolla ulkona on niin nättiä. Mä rakastan lentää, koska pilvien päällä oleminen on jotain aivan ihanaa. Rakastan. Mä voisin jäädä tänne yläilmoihin, koska täällä paistaa aurinko. Helsingissä sataa kuulemma vettä, niin mä voisin jäädä tänne. Jee! Nyt mä oon selvinnyt Helsinkiin. Nyt mun pitäis vaan löytää ihmisiä. Ja mä en todellakaan tuu löytää niitä, koska lentokentät ei oo mun juttu. Ja muutenkin en oikeesti tiedä. Mutta nyt mun pitäis etsiä Danielia, Moona ja Jussia. Mä en tiedä mitä tästä tulee. No, toivottavasti mä löydän ne. Mitä se kuvaa? Anna tulla, anna tulla! Mä yritin etsiä mun siskoa, mutta se oli mennyt eri paikkaan kuin mitä mä luulin. Ja sitten se onkin tuolla jossain, niin kohta se tulee mun kamppiin tai mä menen nyt Venäjästä kamppiin. Eli Suomessa mä vaan kävelen täällä jossain ympyrää. Vasta tuohon sikon jalkapohjaan, mä en tykkää. No niin, nyt mä vihdoin löysin mun siskon ja aikoja sitten. Mä tulin mun siskon asuntolalla käymään. Näin se on. Yeah! Nyt mä lähdin tuolta mun siskon kämpältä. Oli tosi kiva nähdä mun siskoa. Ja nytten mä lähden tuonne jonnekin seikkailemaan junalla. Yeah!